Kymmentä on kuin mörön perisiissä. Saa nähdä, kerkeekö tämä puolentoista tunnin päähän kirkastua, että pääsee kentälle. Lähtöaika on 5.30 ja vielä on ihan pimiä. Täällä ei kyllä mitään palloa lyö, mutta tämä on sitä Suomen loppukesä golfarielämää tämmönen, että jos meinaa ennen työpäivää käydä pelaamassa ysin, niin sitten lähdetään pimiässä kotuun. Katsotaan kuinka käy. Ollaan perillä kentällä ja eihän täällä nyt niin pimiä ollut, mitä tuolla ajassa näytti, että se vähän huijaa tuo silmä tuota valoisuutta, että kyllä täällä puolen tunnin päästä pääsee oikein hyvin. Kello on nyt tasan 5, puolen tunnin päästä pääsee kentälle katsomaan, että miltä se tämä Sankivaara aamuelämä näyttää. Kyllä on hiljaista. Ei ole semmoista pölinää täällä golfkentällä näin vähän jälkeen 5 aamulla syyskuun toisena päivänä. Olihan se toinen päivä. Kyllä se taitaa olla syyskuun toinen päivä. Kyllä, syyskuun toisena päivänä, kun keskellä kesää range oli täynnä harrastajia ja tosi ei ne nyt aamu 5:ltä tainnut olla täällä, mutta kyllä tänne kierrokselle oli lähdössä aamu 5:ltä jo porukkaa, mutta ei enää näin syyskuussa, enkä kyllä ihmettele ollenkaan. Jos tässä löysi muutaman pallon ennen kierrosta ja ottaa vähän lämpöjä päälle, kun näin 5 aikoin, niin kyllähän se kroppa on vähän jumissa. Sorsia hirveä parvi tuosta lennä. Aamulennolla ovat. Niin, otetaan vähän lämpöjä päälle, niin lyöntikin saattaa sitten kentällä kulkea pikkusen. Sillä näkyy. Niin tosiaan, mä oon Asko ja tämä golfkanavan nimi on Irrallinen haittatekijä. Minä asustelen Oulussa, pelaan Sankivaarassa golfia. Kesä on pelannut täällä ja kenttä on tällä hetkellä tosi hyvässä kunnossa. Näin aamukierrokselle nyt lähtee, että kerkee ennen työpäivää pelata etuysi ja sitten töihin kiirehtiä kierroksen jälkeen. Niin meillä on 2 minuuttia sitten, 2 minuuttia ollaan jo yli ajalla, että ei muuta kuin pistetään palloa ilmaan. Kyllä se on. Tämä Vaara etuisi itselle ollut vähän semmonen kesyttämätön monsteri. Eihän tämä mikään monsteri ole, mutta niin kuin kenttänä. Mutta itselle tämä ei jostain syystä ole vaan istunut vielä oikein silmään. Eikä ole saanut semmoista niinku tatsia, että miten nämä väylät oikein pelaisi. Silleen, että tekee napakan tuloksen. Mutta katsotaan nyt tänä aamuna, että jos se tämä aamu
rauhallinen fiilis tois se, että peli kulukin siihen malliin, pelaa paremmin kuin ikinä. Pikkusen tarvii valoa vielä lisää, että näkee kunnolla mennyt pallolla. Tai siis näkee, niin pallo lähtee, mutta sitten sitä loppulentoa ei oikein näe, että mihin se kaartaa ja mihin tipahtaa. Se on tarkkaan kuunnella. Nyt vaan kuulosti semmoinen mukava napsaus kuuluva, että se olisi greeniin osunut. Joo, näyttää olevan sopivan mittainen. Ja tuosta nyt pari puttia ja tehdään se paari. Selitetään nyt kaikki tällä kierroksella, että vaatetta oli niin paljon päällä, että ei ollut minkäänlaista tatsia touhua. No, sukilla lähdettiin liikkeelle. Se on ihan hyvä. Kolme puttia ei kyllä lämmitä, mutta... Niin se. Nimi irrallinen haittatekijä. Lupasin kertoa siitä myöhemmin ja aloitetaan tarina nyt. Tässä käveleskellään pallolla. Että aikanaan sito 20 vuotta aikaa, kun aloitin golfin pelaamisen aika lailla tarkalleen. Ja sitten siinä muutama vuoden oli omikseen läpsytellyt. Ja silloin netissä foorumit. Oli kovia juttuja, keskustelufoorumit siis, ja niissä kirjoiteltiin, ja sitten oli golf.fi sivua elää ja voi oikein hyvin edelleen, mutta se foorumi on aika lailla kuollut tällä hetkellä, keskustelufoorumi, niin siellä sitten muutamia golfharrastajia, tai aika paljon, parikymmentäkö niitä oli, niin siellä alkoi aika levotonta keskustelua olla, ja sitten foorumin moderaattorit ei oikein tykännyt siitä meiningistä, kun porukka heitti läppää asiasta kuin asiasta, ja se ei oikein niin pysynyt välillä aiheessakaan, ja se meni tosi levottomaksi, niin sitten tälle ryhmälle keksittiin nimi Irralliset haittatekijät, ja itse en siihen alkuperäiseen kööriin kuulunut, mutta sitten myöhemmin eksyi siihen porukkaan mukaan, kun ajattelin, että no hemmetti, tuo on just semmoista meininkiä, mitä pitää ollakin. Että ei oteta tätä golfia niin kauhean vakavasti, kun rennosti pidetään hauskaa, eikä ole niin väliä, vaikka niitä palloja menee 5 siihen lampeen. Matkaa jää näköjään tuommoinen, mitäs tuossa on, semmoinen kiva 40 metrin lyönti, parhaimpia matkoja pelaat, not. Se on greenillä. Justiin tämmöiset 40 metrin vaijat, vetsit, itselle ollut semmosia niin sanottuja nightmare-lyöntejä. Mutta tuossa osuma palloon, pallo esteen yli ja pallo on greenillä, ja tuosta sitten putti, ja ollaan paarissa. Aika pitkä paariputti, mutta ei se mitään, kaikki on mahdollista, ei muuta kuin upotus tuosta. Lyönteihin täytyy mennä aina sillä asenteella, että minä teen tämän, eikä arvota, että kuinkahan tässä nyt tulee käymään. Menneeköhän tämä sisään vai eikö tämä mene? Mennään sillä asenteella, että minä pistän tämän kuppiin. That's it. Bokeja tulee, bokeja menee, mutta niiden kanssa eletään. Greenil.
Kyllä se vähän jäi siitä saasta 32, mitä minä suunnittelin. Siinä on varmaan joku 15 metriä. Vähän alle 130 metriä oli tuo lyönnin mitta palttiaralla. No niin, nyt tehdään se pahari. Mitä on oottu jo kaksi väylää. Ei. Oi oi, siinä oli kuollut kimala. Alkaa pörjäisillekin tulla tukalat oltavat yöllä kylmää ja silleen painuvat horroksi. Oi voi, kyllä se kesä alkaa olla ohi pikkuhiljaa, mutta kyllä tässä vielä vähän aikaa keretään pellaa. Saa metri tupsulle ja sieltä nyt sitten eteenpäin. Suora. Pari kortti. Apilan muotoinen kriini. Siinä on mahdollista laittaa lippu ihan mihin vaan ja haastaviakin paikkoja löytyy lipulle tosi paljon. Nyt näyttää olevan ihan tuossa eessä, niin mittaa varmaan joku 65-70 metriä korkeinta. Tarkka lyönti kuitenkin pitää olla, että sen saa tuohon lipulle tulemaan alas, mutta kyllä me lähdetään siihen hyökkäämään. Katsotaan kuinka hyvinhän siinäkään. Hyvä, siitä tuli namupaikka. Aivan perfekto. Nyt alkaa luonto näyttää kaikkein parasta. Justin kun aurinko tuli tuolta pilvien takkaa esille. Ai että on kaunista. Tästä sitten kerätään virtaa sitten ensi talveksi, että jaksaa taas ootella sitten golfkierroksia ja uutta kessää, että pääsee taas kentille. Nyt olisi pöydiä tarjolla. Ihan pieni vasen oikein, eli kupin vasempaan reunaan tähtäys ja siitä putki tulee. Harri Henkka Tiil tuommoisista puteista sanoo, että Asko, ei ikinä! Niin, ei ikinä. Pallo on greenillä. Sitä koittaa takoa itselle päähän, että pallo greenille, kaksi puttia, paarikuppi. Niitä pöydipaikkoja kyllä syntyy sieltä pikkuhiljaa, kun palloa saa greenille ja sitten alkaa lyömään palloa. Välillä se menee likemmäs lippuun, niin kyllä niitä pöydipaikkoja tulee. Tyyliin niin kuin tämmösiä 10 metrin putteja, niin
upotan paljon paremmin kuin mitä tuota, 2 metrin putteja tyyli 2 metristä 3 metriin lopeta sönköttäminen. 2-3 metrin putteja, niin niitä upotan paljon vähemmän taas sitten. Että se on täysin korvin välistä kiinni, tuommoinen 10-metrinen putti, niin sitä katsoo vaan linjan ja pistää pallon liikkeelle ja hups hei, ja lapa kun on oikeassa suunnassa, niin se kolahtaa sisään. Että kyllä tämä on hienon näköinen. Vitsi, tämä on hienoa tämmöisessä aamuauringossa tai ilta-auringossa nämä tuota, golfkentät, kun täällä nämä muodot alkaa tulla esille oikein kunnolla. Kesäpäivä helle auringossa, niin se kun on niin latistava silleen, että kun se läsöttää tuolta keskeltä taivasta, mutta näin aamulla, kun aurinko tulee matalalta, niin alkaa tulla näitä varjoja ja vitsi, tämä on siisti. Taas annettiin mahdollisuus, mutta suunta ei ollut kohin. Ja baari. Suoraan drivea lähti vetämään ja nyt se tuli se pieni draw, mitä ensimmäiseen lähi hakemaan. Saattaa hyvinkin se ykkönen löytyä tuolta, kun se osui just tuonne merkkimäntyyn ja otti siitä pomput, niin voi olla, että se on just siinä vesiesteen rajassa. Katsotaan, löytyykö pallo. Jaa, siellähän se bunkkerissa. Joo. No niin, mitta oli hyvä, se ei vaan kääntynyt tarpeeksi tänne vasempaan. Kattokaapa, kun kävi semmonen homma, että tuossa kun bunkkerista tuli ja pistin mailaa bagiin, niin kahtelin tuonne taaksepäin noin, niin tuolla noin, tuossa hokasin valkoisen pisteen ja että mikä se on, että onko siellä pallo. No, juoksin sinne mailakäessä, että onko se minun se ykköspallo, minkä löin tuolta kaukaa ja elähän mitään, se oli justiinsa se. Noniin, elikkä tilannehan on se, että nyt on 3 lyöty. Jos tämä sääntöjen mukaan menee oikein. Eli 3 on lyöty ja tuosta lähtee 4. Ja me voidaan vielä tälle väylälle pelastaa bogi korjaan. Mehän voidaan tästä vielä parkittaa ja pistetään chippi sisään. Näiden kaikkien seikkailujen jälkeen bogi on, eikö tupla, on oikein tyytyväinen. Sitten ollaan menossakin viimeiselle väylälle, mitä tänä aamuna pelataan. Täytyy sanoa, että on kyllä ollut ihan mahtava pelipäivä ja aamu, vaikka aamulla kun hajeli kentälle, niin
kotua kun lähti ajamaan, niin mietin, että noinkohan tuo päivä valkenee siihen, että pääsee kentälle, mutta kyllä se vaan nyt alkaa olla ihan täys päivänvalo. Saa nähdä, jos joku päivä vielä kävisi toisen tämmöisen aamu ysi heittämässä. Tämä on vähän niin kuin aamulenkillä olisi käynyt. Nyt on tiipoksi niin eessä. Tässä olisi viimeisen päälle hyökkäyksen paikkakin tuosta mettää yli, mutta. Kyllä mä lähden tällä konservatiivisella tyylillä, mistä minä, tai niin kuin oma pelityyli on se, että vältetään isoja riskejä, pistetään pallo varmasti pelliin, pistetään pallo sataaseen ja sitten sen jälkeen greenille ja siitä sataasesta lähdetään niin kuin hyökkäämään. Jos olisi Mika Kyllönen, niin nyt voisi laulaa, että ja elämä on helppoa. Mutta ei saa apinoida. Sori Mika, nyt minä apinoin sinua. Toivottavasti et pahastu tästä. Niin, tässä on tullut lätistyä aamun aikana pelillisiä asioita pääasiassa, mutta tämä irrallinen haittatekijä kanava, niin isompi kuva tässä on se, että minä kun haluan kehittyä golfarina, tällä hetkellä minä olen vielä vähän tämmöinen irrallinen haittatekijä, vaikka tasoitus on alle 10, niin minun tavoite on muuttua kiinteiksi haitaksi. Ja kiinteä haittahan on semmoinen, että se on kaikissa klubikisossa ainakin kiinteinä haittana kaikille muille. Ja mitä se tarkoittaa niin kuin itselle, niin sehän tarkoittaa sitä, että treeniä ja peliä. Että homma alkaa rokkaamaan sillä tavalla, että pystyy oikeasti haastamaan noissa klubikisossa kaikki kovimmat jätkät, ketä siellä on. Se meni vähän pitemmälle kuin sataase. Ei se mitään. Ei nää muuten vielä muita golfareita. Vara ykkönen. Tyhjä. Sangin tiipoksi. Tyhjä. Siellä kun olin seiskaväylällä. Eikä kun kutosella. Kutosella olin menossa greenille, niin siinä näkyy Sangin seiskaväylällä. Niin siellä näkyy yksi pelaaja. Jaa, pallo on tuolla. Eipä mennä ohi. 94 metriä. Elikkä tämähän oli se hyökkäysetäisyys. Eikö niin? Se tässä videonnissa, kun tuolla porisi siitä, että mikä ajatus mulla on niin kuin kanavan suhteen. Niin, seurata tätä omaa polkua golfarina irrallisesta haittatekijästä kiinteäksi haitaksi. Niin sehän tässä on, kun videoopi tätä pelaamista, niin tähän keskittyy ihan eri tavalla tähän touhuun verrattuna, kun kiertää vaan kenttää ja läpsyttelee pallo. Eihän tämä ole, pistetään vaan itsensä likkoon ja tehdään sisältöä ja toivotaan, että muutamat ihmiset innostuisi tästä golfista pelaamaan tätä ja nauttimaan pelistä. Tämähän on ihan parasta. Ei tämä ole niin jäykkää touhua. Ei saatu tänä päivänä pöydiä aikaa. Oi. Olisiko pitänyt vähän kallistuksia katsoa, että mihin kuuluu.
pistää tuommoisen metrisen vielä ohi. Loista. No niin, se oli semmonen kierros. Lopputulema oli +5. 3 pokia, 1 tupla. Paarejakin siellä oli. Pikkusen ikävä lopetus kyllä tuommoinen, että metrisen pistää huti. Ei voi mitään, semmosia joskus tulle. Kello on 7.37 ja kierros on paketissa. Lyöntejä tuli sen verran, mitä niitä tuli. Ja hauskaa oli. Hienoja luontokokemuksia, luontoelämyksiä maisemissa aamuauringon valossa. Ja ensimmäinen video kuvattu. Mukava, jos jaksot seurata tänne loppuun asti tämän videon. Ja kaikki kommentit, palaute on tervetullutta. Kanavalla tulee olemaan erinäköistä touhuamista golfiin liittyen, vähän treeneistä, vähän pelaamisesta. Saattaa tulla ajatuksia vähän mentaalisesta pelistä, pelistrategiasta, miten minä mietin, ajattelen tuota pelaamista ja mitä siellä kentällä pyörii mielessä, mihin minä sitä palloa laitan, että minä saan parhaan mahdollisen tuloksen tehty. Tuossa pelin tiimellyksessä koitin puhuakin vähän ääneen niitä suunnitelmia, että mitä minä funtsin siinä tiipoksissa, että minne se pallo pitäisi päätyä, että minä pystyn sitä hyvin pelaamaan eteenpäin. Ja tämmöistä settiä tulee olemaan jatkossakin. Ja niin kuin sanoin, kaikki kommentit on tervetullutta ja toivon, että niitä tuleekin silleen, että tietää vähän, että mitä ihmiset toivoo golf-sisällöltä yleensäkin. Ja Instagramissa minut löytää nimellä Akso78 ja ottakaa seurantaa ja pidetään hauskaa golfkentällä. Ei siinä, seuraavan kertaan. Moro, minä lähden töihin.